6. luukku Niemiset joulukatterissa. Mä oon Pale. Lassi. Jesse. Meneekö nyt? Noniin. Tyylikkäin. Et jos määritelmä niin meni semmosen muotilehden mukaan, niin ehdottomasti fööni. Lassilla on svägää, mitä se sittenkin tarkoittaakaan. Ja mulla on luontaista sarmia. Niemistä tyylikkään kaveri on Fööni. Onks hyvin? Joo. Innekin. Tyylikkään Niemisistä on minä. Kyllä nopeiten menee hermot föönillä ihan ehdottomasti. Hermot palaa nopeiten varmasti Paulilla. Mulla. No kyllä se varmaan meikä on toi melkoinen maaliruisku. Kovin maalintekijä on meidän... Kovin maalintekijä on Pale Nieminen 66. Kyllä se on minä. Romanttisia ihan ehdottomasti menee föönille. Sillä on sellainen lisänimikin kuin siirappi. Meidän perheen romantikko on Jesse Nieminen. Aika ylivoimaisesti minä. Ja kyllä mä hakkaan vielä nää velipuolet närissä ja menneen tulla. Mä. Vastaus siihenkin on minä. Niemistä jouluvinkki on, että laulakaa ja kuunnelkaa paljon joululauluja. Noniin. Mörskriiserä viallihuu. Porsaita äidin, oomme kaikki, oomme kaikki, oomme kaikki. Porsaita äidin, oomme kaikki, oomme kaikki, kaikki.